Morjesta Joona. No morjesta, morjesta. Mitä se coachi sun käski tekee tälle joulutauolla? No pääpaino on ollut tuossa maalintekoreeneissä. Tässä nyt on pari viikkoa näitä maaleja tehnyt. Ensi keväänä sit helähtäis. En näe mitään ongelmaa siinä, ettei helähtäisi. No pirun hyvä juttu. Hieno homma, että saatiin sulle tämmöiset vimpan päälle olosuhteet täältä K-Rauta Savonlinnasta. Ja iso kiitos Mikko Kerviselle siitä. Kato, Peni on tuo. Mitä se täällä tekee? Se vahtii maaleja, kun sehän on maalivahti.